Moro! Siellä oli pyydetty tosiaan koeajovideo tästä 7840 Fordista, mikä jo pintapuolisesti esiteltiin, mutta kurkataan hiukan sitä ensin päältä päin ja mennään sitten koeajo tekeen sillä. Ja kyseessähän on vuosimalli 98 SL-vaihteistolla oleva Ford, millä ei ole ajettu kuin 3300 tuntia. Ja se on yhden omistajan viljatilan kone ja se on tosiaan aina sisällä säilötty, eli se on kyllä maalipinnaltansa niin kuin todella hienokuntoinen, että tässä on pikkusen lakkavaurio tässä lokasuojassa, en tiedä onko siihen hiukan joku hilpassu, mutta siellä on tosiaan 4 hydrauliikkaa perässä ja on muuten niin kuin ihan perusvarusteilla, eli on tuo mekaaninen tuo kaltevuuden sääri ja niin poispäin. Ja renkaathan meillä täällä oli tosiaan sitten nuo 16.938 takana ja edessä on sitten 13.628 oli, täytyy vielä oikein varmistaa se, mutta käydään vähän kokeilemassa, että minkämoinen se on ajollensa tuolla tien päällä. Joo, koitetaan vähän saataisiko Fordi siitä sitten käyntiin ja käydään vähän koeajamassa, että kuinka se liikuskelee. Se on kyllä tosi miellyttävä tämmönen näin vähän ajettu kone, vaikka on ikää jo jonkin verran, niin silti se on uusi paikoiltansa, niin se on aina hieno asia, että tuo vaihteet menee nätisti päälle ja kaikki toimii moitteetta, niin se on aina semmonen aika mukava asia. Joo, se ihan tuntuu kyllä maantielläkin tosiaan mukavasti menevän ja vaihteet menee nätisti päälle ja pikavaihteita tosiaan ei ole kuin tuo yksi kappale siellä ja tää ei tosiaan kuljeko sen noin 40 ja hiukan se hypyttää tossa niinku renkaa, ei nyt kovin pahasti, että huomattavasti pahempiakin on ollut mikä niinku hypyttää, että ihan kohtuu tasaiseen menee. On kyllä ihan miellyttävä sen puolesta ajella, ettei sitä ohjata kauheasti tarvitse. Menee aika pienellä ohjauksella. Semmonen se on sitten jo. Suunnanvaihdon nappikytkin on ihan mukava lisävaruste kyllä tämmöisessä, eli ei tarvitse sitten tosiaan kytkimen kanssa pelata, kun suuntaa vaihtaa, niin se helpottaa kyllä suunnan vaihtamista mukavasti ja tää tuntuu kyllä tosiaan aika mukavasti kiihkoskelevän tällainen ainakin ilman kuormaa, että vaikka onkin vapaasti hengittävä 6-sylinterinen, niin se menee maantiellä kyllä ihan mukavan olosesti, että hiukan pompottaa renkaat jossain kohtaa, mutta ei mikään niinku ylipääsemätön oo tuo pompotus. Ja pikavaihde tuntuu mukavasti toimivan. Ketterän oloinen on silti, vaikka onkin 6, niin menee kyllä pienessä tilassa ympäri. Koitetaan tosta sitten vähän vielä maksiminopeutta, että kuinka se menee, niin mielestäni menee kyllä tosi nätisti, että renkaat on hyvin tasapainossa kyllä, että ei ole kyllä isompia pompotuksia, että tämän verran mielestäni kuuluu kyllä jousittamattoman traktorin pompottaa, eli ei ole kyllä millään lailla niin kuin paha, että menee kyllä tosi miellyttävästi ja kulkee sen 40 kilometriä tunnissa. Ihan riittävä nopeus moneen hommaan kuitenkin sitten. Ja vielä tommoista perusvanhaa tekniikkaa. On kyllä
tämänkin ikäisessä traktorissa, kuitenkin liki 30 vuotta vanha traktori, niin löytyy kaikki tarrat, mistä löytyy tosiaan nuo vaihdekaaviot ja vaihdekepissäkin on niinku tarra noin hyvin säilynyt ja varoitustarrat löytyy täältä hyttipilarista kaikki, niin tää on kyllä niinku semmoista harvinaista herkkua ja sieltä löytyy tosiaan Kenwoodin CD-soitin sitten vielä. Ja joo, koeajohan tuli suoritettua ja Fordi tuntuu kyllä todella hienosti toimivan ja liikkuvan. Ja katsotaan tosta vielä sitten ulosottoa vähän, jos saatais vaikka pyöriin. Niin olisikohan se. En tiedä, tuliko se vielä. Menikö se päälle? Joo, ei tullut käytettyä hetkeen aikaan tämmöisessä traktorissa sitä ja kyllähän se siellä pyörii, eli nämä ihan oikeasta katkaisijasta tuli laitettua. Sammutellaan tosta ulosotto ja se on kätevä, kun se on tuolla pikanapilla. Joo. Eihän siinä. Meillähän on tosiaan aina silloin tällöin tämmöisiä vähäettuja yksilöitä tulee ja näitä me ostetaan tosiaan aika mielukkaasti, eli nämä on tosi mukavia myydä ja laittaa, kun niitä ei tarvitse niin kauheasti remontteerata ja tehdä niille mitään. Ja ei siinä. Kommentoikaa alas, mistä koneista haluatte seuraavaksi esittelyvideoita, niin pyritään niitä tekemään sitten aina mahdollisuuksien mukaan ja tilatkaa kanava. Ja kiitos katsojille ja seuraajille.